Terve! Nyt on taas opeesi päässyt lenkille aamukävelylle. Ja on nyt tuolta kävellyt semmosen vajaan kilometrin, niin sopivasti on jo hengästynyt olo. Suunnitelma on, että kun on vapaa päivä, niin jos jaksasin täältä lähiöstä kävellä tonne kaupunkiin saakka ja katsoo vähän mikä siellä on kesätunnelma torilla ja sitten jos tulee nälkä, niin ottaa vähän hiukopalaa siitä torin niistä kojuista, mitä siellä nyt sit sattuu olemaan tänään. Tai sitten hakea kaupasta jotakin syötävää. Joo, vielä ollaan sopivan tukevassa kunnossa. En ole kyllä tällä viikolla vielä ehtinyt noita mittauksia tekemään, niin sikäli lukemat lienee entiset, että 100 kiloa suunnilleen massaa ja sitten vyötärö on, jos ei ole muutoksia tapahtunut, niin 114 tai jotakin. Pahoittelen, tuossa joku leikkaa just ruohikkoa. Itsehän olen ruohonleikkurista luopunut, kun joku aika sitten oma kotitalo myytiin ja tuli kerrostaloon muutto. Sitä miettinyt, että vähentääkö se kerrostalossa asuminen liikuntaa, mutta en tiedä. Se on vanha talo 3. kerroksessa eikä hissiä, niin on siinä toisaalta vähän liikunta lisääntynytkin. Tää varmaan vähän katkaista, kun tulee liikaa taustameteliä. No, nyt pääsin vähän kauemmas tosta ruohonleikkurista. Et muutenhan nämä kävelylenkit tämmöisillä omakotitaloalueilla, niin nämä on ihan jotenkin, täällä on kaunista ja rauhallinen tunnelma, kun täällä on vähän liikennettä, mutta aina se joku sattuu se ruohon leikkaamaan just sinä hetkenä, että käytännössä koko ajan täällä joku leikkaa. Niin, mutta sitten semmonen hauska kävi tossa, että tuli vähän ostettua sitten vaimon kanssa vanha omakotitalo tuosta vajaan 10 kilometrin päästä ja vielä ei ole avaimia saatu, mutta kaupat on periaatteessa sovittu ja ehkä kuun lopussa viimeistään avaimet saadaan. Nyt mielenkiinnolla sitten odotan, että miten se tähän painonhallintaan ja hoikistumistavoitteeseen vaikuttaa tuo alkava remontti. Talohan on siis ei ole yhtään tämmönen niin kuin täällä nämä rantalinjan talot, jossa on jokinäkymä, vaan kyllä se meidän tuleva talo niin on enemmän tuolla sisämaan puolella ja se on minua 5 vuotta nuorempi se talo, että semmonen yli 50-vuotias talo ja melko lailla peruskuntoinen. Niin siinähän on aktiviteettia tulossa sitten. Kaiken näköistä hyötyliikuntaa remontin ja siivoamisen muodossa, niin tässä sitä nyt seurataan sitten, että lisääntyykö vai vähentyykö tämä urheileminen tai kehon rasittaminen. Katsellaan, mitä tulee tapahtumaan. Pidetään tässä pieni kävelytauko ja sitten tuolla kaupungissa, kun päästään ruuan ääreen, niin katsotaan mitä tänään tulee syötyä.
Nyt on päästy jo aika lähelle kaupunkia, ehkä puoleen väliin, ja askelia lienee se 3000. Tässä mietin just sitä, että miten kun mulla on päivittäinen tavoite se 6000 askelta, niin jos mä nyt kaupunkiin kävelessä jo kävelen sen 6000 askelta, niin miten mulle miten mulle mahtaa sitten käydä takas tulomatkalla, että sehän olisi jo 12 000 askelta ainakin, jos mä niin kuin kävelen mennen tullen tonne kaupunkiin. Semmoisen riskihän voisi ottaa, mutta vaimo sanoi aamulla, kun se lähti aamuvuoroon töihin, että kun hän sieltä tulee, niin sitten jos on vielä hänellä energiaa, niin me lähdetään mattoja pesemään tonne matonpesupaikalle, kun on näin hyvä ilma. Niin siihenkin pitäisi varmaan sitten säästellä voimia. Mutta kovasti on kyllä ajatukset jo siellä vanhassa talossa, joka on meille uusi talo, ja sen remontoimisessa. Mä oon aina välillä asunut omakotitalossa ja välillä kerrostalossa. Lapsuusajan asuin omakotitalossa, joka oli alun perin tehty vuonna 1924 tai 23. Eli se on nyt jos yli 100-vuotias talo. Siinä oli kyllä kaiken näköistä. Vaikka olin silloin teini-ikäinen, niin tekemistä. Silloin vannoin, että en koskaan itselleni hommaa omakotitaloa. No, sitten seuraava, siinä välissä taas tuli asuttua kerrosta, mutta seuraava olikin sitten maatila. Maatila ostettiin ensimmäisen vaimon kanssa ja sielläkin asuttiin pitkät pätkät, toistakymmentä vuotta. Se oli vähän liian iso kakku syötäväksi. Siinä oli liikaa pihaa ja liian iso talo ja liian paljon keskeneräisyyksiä, että se kyllä vei voimia. No, sitten oli semmoinen kaupunkitalo, joka ostohetkellä oli, mitä se nyt oli, eihän se ollut kuin suunnilleen 15 vuotta vanha talo ostohetkellä, niin sinne ei silleen ollut laittamista, kun se oli uudehko. Mutta tossa sitten kun se nyt myytiin, niin olisihan siinä ollut jo sitten jonkun verran kuluneisuutta että laittamista, mutta se oli jotenkin silleen, siinä kykeni asumaan, vaikka ei paljon mitään tehnytkään. Mutta nyt on tosiaan niin hankinnassa, eli kaupat on sovittu, mutta ei ole vielä avaimia eikä ole vielä rahaa liikahtanut. Niin yli 50-vuotias talo ja mä sormet jo syyhyä, että pääsis pihatöitä tekemään ja sisustusremppaa ja terassia rakentamaan ja kaikkea semmoista, mitä siihen nyt sen ikäisen taloon kuuluu. Joo, tämmöiset on maisemat täällä tämänhetkisessä kotikaupungissa, joka on ollut kyllä jo kotikaupunki vuodesta 1992 alkaen. Että onhan tässä jo yli 30 vuotta, vai mitä siitä tulee, niin oltu. Mutta tuolla takana jo joen mutkassa siintää keskusta, niin
sinnepä minä on menossa ja sitten pitäisi sitä ruokaakin löytää. Hyvä tällaisesti ylipainoisena jo ajatella, kun on vähän kävely, että pitäisi päästä tankkaamaan. Semmoista se on. Joo, ihan kauhea hiki tuli kyllä kävellessä ja pääsin onneksi tähän puistoon lepäämään, mutta tämänkin puisto, niin täällä oli aikaisemmin isoja puita ja hyvin pääsi varjoon, niin ei täällä ole nyt, täällä ei ole missään varjoa. Tää on uudistettu tää puisto ja kaikki vanhat puut pois ja sitten täällä on vaan näitä pieniä puita tämmösiä. No on tossa näköjään toi yksi iso, mutta sen alla ei ole yhtään penkkiä. Syynä oli vanhojen puiden poistoon kuulemma se, että tässä puistossa pesi aika paljon noita semmoisia puistossa viihtyviä henkilöitä, jotka saattavat sitten aiheuttaa ympäristölle häiriötä, niin eipä täällä nyt niitä kyllä oo sitten yhtään. Että tässä ollaan niinku pahdutaan auringossa, että ne mukavuutta tavoittelevat on jossakin muualla. Mutta ihan kauhea hiki kyllä tuli. Että vähän pitää laihdutusjuomaa juoda, että jaksaa taas kävellä. Sitä mietin, että taitaa nuo ruokapaikat aueta vasta tunnin päästä, että tässä saa läskiä sulattaa auringossa nyt jonkun aikaa. No päädyin tuohon sitten ottamaan päivän kebabiin, joka oli pitalepä-kebabbi ja se on 5,50, niin sillä jos tänään menisi sitten. Kävin siellä torilla katsomassa, siellä oli muikkulautasta ja mitä siellä oli, kaiken näköisiä. Erilaisia oli sitten myös vietnamilaista ruokaa ja makkaraperunaakin olisi löytynyt ja kaikkea semmoista, mutta vähän semmonen se ongelma, että se oli hinnathan oli siitä 12 eurosta aina tonne 15 ja lähelle 20, niin ei tämmöisenä lenkkieväänä niin päädyin nyt sitten nuukana uutena talon omistajana niin säästämään noita remonttirahoja, niin vuotellaan, että saadaan nyt toi pitaleipä nenän eteen, eli 5,50. Hyvä valinta. Niin, tällainen pitaleipä on nyt sitten ja täyttää puolet lautasesta ja on muuten herkullisen näköinen ja syö.